Ville Viholainen Linnan kehityksestä. Tänään on vietetty Linnan business-turnausten finalistien coachauspäivää täällä parkissa. Niin kerro vähän, mitä kaikkea päivä on pitänyt sisällään ja toisaalta minkälainen henki noiden finalistien kesken on ollut? Joo, tänään on kaikkien meidän 3 sarja, eli ideasarja, kasvusarja ja kiihdytyssarja finalistit täällä paikan päällä. Tänään on keskitytty pitsaamiseen. Ollaan tehty jokaiselle yritykselle one-linerit. Yritykset on päässyt itse niitä miettimään. Ja täällä on ihan mahtava meininki. Nyt finaali lähestyy ja hyvä yhteisöllinen meininki. Kannustetaan toinen toisiamme täällä, niin mahtavaa. No itsekin tässä tämän iltapäivän viettänyt, niin täällä on kyllä tosi semmoinen niin kuin toisia kannustava ja hyvä energia noiden kilpailijoiden kesken. Että allekirjoitan ihan täysin ton. No mitä voit paljastaa? Minkälaisia ideoita tänä vuonna finaalissa nähdään? Siellä on kyllä laidasta laitaan todella monenlaisia ideoita. Ideasarjassa uusia ideoita niin ohjelmistoyritystä kuin sitten ehkä perinteisempiä niin kuin asioita, mutta uudella twistillä. Kasvusarjassa sitten taas matkailuun keskittyvä sarja, niin siellä on mielenkiintoisia matkailun avauksia ja kiihdytyssarjasta sitten kovaa kasvua hakevia hämeenlinnalaisia yrityksiä lavalla. Hyvin laidasta laitaan sielläkin. No niin, kuulostaa hyvältä sekin. Mitäs sitten itse finaalipäivä, marraskuun 21. päivä tuolla Verkatehtaalla, niin minkälainen show meillä on luvassa? Mahtava show Verkatehtaan puitteissa. Tulee olemaan Hämeenlinnan yrittäjyyden juhla. Lavalla tosiaan yrittäjät pääsevät paljon valmistautuneet ja pääsevät sinne lavalle kertomaan omia yritysideoitaan. Ja ei muuta kuin kaikki vaan sankoin joukkoin sinne katsomoon kannustamaan ja seuraamaan. Siellä on hyvin inspiroiva päivä tulossa. Se on just näin. Tässä Villellä oli monta syytä, miksi lähtee mukaan, ja itsekin tuolla jo useamman kerran käyneenä, niin ihan huikea show on luvassa, joten eiköhän nähdä marraskuun 21. päivä Verkatehtaalla. Kiitoksia Ville. Kiitos.